hirvi. Juomatestissä olisi valion ananas täysmehu. Ja ekaksi pieni vatkaus. Noin, ja sieltä auki. Oi kun tulee hyvä ananas tuoksahdus. Sitten maistamaan. Tekipäs se hypyä. Tämä on oikein maukasta ananasmehua. Kiva kirpeeskin tuossa mukana. Joo, ei ollenkaan. Pöllyä voisi sanoa jopa, että niin ihan namia. Ja arvosanaksi tälle voisin antaa peräti 4/5. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.